Ja juoksukausi on aloillaan, vaikka tänä maaliskuisena päivänä sitä ei välttämättä vielä huomaa. Ja me ollaan kokoonnuttu tänne keskustelemaan yhdessä asiantuntijoiden kanssa siitä, että miten suomalaisten jalat voivat ja mitä kaikkeen tulisi huomioida näin kauden alussa. Meillä on täällä mukana FootBalancen perustaja, innovaattori, fysioterapeutti Erkki Hakkala, FootBalancen teknologia-asiantuntija Olli Lehtonen, Terveystalon fysioterapeutti sekä Suomen alaraja-fysioterapia-yhdistyksen puheenjohtaja Joni Järvi, Intersport juoksun asiantuntijaliikkeen kauppias Hanna Kuoppala sekä kunnallispolitiikko ja susijengin kapteeni Shawn Huff. Tervetuloa kaikille. Mun nimi on Kaisa Kuokka. Erkki, FootBalance on suomalainen yritys, joka on jo 20 vuoden ajan pyrkinyt parantamaan suomalaisten jalkojen terveyttä ja hyvinvointia yksilöllisten tuotteiden avulla. Miten kaikki sai alkuunsa? Mikä on FootBalancen tarina? Joo, siis mä oon koulutukseltani fysioterapeutti ja erikoistun sitten näihin alaraaja-ongelmiin ja tein potilastyötä yli 10 vuotta ja rupesin sitten miettimään, että miten voisi helpommin tehdä jalka-analyysin ja yksilölliset, pohjalliset. Ja 3 vuoden tuotekehityksen jälkeen niin oltiin sitten siinä vaiheessa, että pystyttiin testaamaan konsepti ja tuotteet oikeilla potilailla. Ja sitten lanseerattiin 2007 alussa ja siitä se on sitten lähtenyt kasvamaan globaalisti. Joo. Ja nykyäänhän FootBalanceen törmää varsinkin Suomen Intersportissa sekä sitten medical-klinikoilla. Ja varsinkin tähän uuteen MyFootBalance-teknologiaan. Olli, voisitko kertoa meille tästä teknologiasta, että miten se analysoi jalkoja ja huomaa nämä virheasennot? Joo. Me käytetään tuossa MyFootBalance-teknologiassa 3D-kamerateknologiaa ja sitä kautta sitten asiakkaalle, kun tehdään tämä jalka-analyysi, niin siinä otetaan asiakkaasta, kuvannetaan häntä 4 eri asennossa, jotta saadaan tarkat mitat sitten koko jalasta ja jalkaterästä, takajalasta, tuosta keskijalasta. Ja sitten myöskin on tämmöinen biomekaaninen analyysi, mikä siinä suoritetaan, jolla sitten päästään katsomaan myös tätä jalan kaaren toimintaa, että onko siellä asiakkaalla esimerkiksi vähän, onko normaalin näköinen se jalan kaari, vai onko vähän korkeata kaarta asiakkaalla vai liian matalaa. Ja sitten samalla päästään katsomaan vähän sitä nilkan linjausta siinä asiakkaalla, että onko siellä ikään kuin tämmöinen normaali, suora, neutraalin näköinen nilkka vai kallistuuko sitten asiakkaan jalka vähän liikaa esimerkiksi sisälle päin tai ulospäin. Ja näitä analyysimittatuloksia sitten käytetään siihen, että päästään sen teknologian avulla automaattisesti sille, sekä sille kuluttajalle että sitten myyjälle siellä liikkeessä niin näyttämään näitä tuloksia. Joo. Ja näitä jalka-analyysejähän on tehtykin ihan rutkasti, että pelkästään viime vuoden ajan Suomessa on tehty 10 000. Voidaanko tätä dataa analysoimalla nähdä se, että miten suomalaisten jalat voi tai mitä, nouseeko siellä jotkut tietyt vaivat sitten ylitse muiden? Joo. Mehän ollaan FootBalancella pitkään kerätty jo vuosia tätä dataa, mutta just tämä julkaisu, joka nyt tänäänkin lähtee maailmalle, niin siinä ollaan tarkastettu sitten meidän viime vuoden dataa, mikä on just Intersport-kaupoista otettu, ja siellä on yli 20 000 asiakkaan analyysit käyty läpi. Siinä oli vähän alta 10 000 miestä ja vähän yli 12 000 naista, mitkä analysoitiin. Ja siellä huomattiin kyllä, että monella sitä ongelmaa on siellä, että ehkä 1/4 asiakkaista oli vastannut esimerkiksi kysymyksiin, että ei ole mitään kipuja. Että 78%, jotka skannerilla ja analyysissä oli käynyt, niin oli kumminkin sitten vastannut, että jonkunnäköisiä kipuja tai ongelmia on, niin se on kyllä aika suuri osa tästä Suomen mies- ja naisväestöstä, jotka näin on vastannut. Ja siellä tosiaan pääsääntöiseksi kivuiksi oli polven kivut ja siitä alaspäin sitten on jalkaterän kivut ja nimenomaan jalkaterän etuosan kivut ja sitten jalkapohjan alla, jalan kaaressa olevia kipuja ja kantapään kipuja ja naisilla myöskin sitten esiintyy aika korkealla alaselän kivut. Joo. No mikä näihin vaivoihin voisi olla apuna? No tietysti suositellaan, että asiakas menee tähän ilmaiseen jalka-analyysiin esimerkiksi Intersport-liikkeisiin ja saa siitä tietää sitten sen oman jalan tilanteen, että mikä on oma henkilökohtainen tilanne ja näkee ne oman jalan mitat, näkee sen kaaren tilanteen, näkee sen nilkan tilanteen ja sitä kautta sitten, jos mietitään, että sieltä jotain virheasentoa löytyy, niin esimerkiksi se saattaa sitten aiheuttaa näitä erinäköisiä kiputiloja, mitä asiakkaalla on, että
vaikka jos nilkka menee liikaa, kallistuu tuonne sisälle päin, niin se myös sieltä lähtee sit heti sitä säärtä ja polvea, lonkkaa, sen asentoon vaikuttamaan ja sitten myöskin tänne lantioon ja selän asentoon vaikuttaa, että sen takia varmastikin siellä osalta niitä kipuja myöskin löytyy, koska niin monella niitä sitä virheasentoa myöskin sieltä löytyy. Aivan. No Hanna, huomaat sä tämän tuolla myymälässä sitten, että minkälaisia vaivoja yleensä on ihmisillä, jotka tulee ostaa kenkiä? Kyllä me huomataan se joka päivä siellä. Että, ja toki osa asiakkaista on sellaisia, että ne ei välttämättä tajua, että heillä on sellaisia kipuja, jotka liittyy liikkumiseen tai että siellä aloissa on jotain. Eli iso osa yllättyy, kun me tehdään niitä analyysejä. Ja sitten toinen puoli asiakkaista on sellaisia, että he on tietoisia, että on joku akuutti vaiva, vaikka plantarifaskiitti tai luupi. No mikä on tämä, mitä sanoit ensin, plantarifaskiitti? No se on tuolla jalkapohjassa oleva tulehdus, joka sitten pitkittyessä on aika viheliäinen, että me pystytään aika nopeastikin auttamaan asiakas siitä liikenteeseen. Joo. No, voisiko sanoa, että joku on ihan tyypillinen asiakas, joka tulee ostaa kenkiä? No tälleen kun kevät tulee, niin ihan arkiliikkujat lähtee liikkeelle. Nähdään, että tiet putsautuu lumesta ja hiekoista, niin sitten olisi kiva päästä vähän hölkälle tai vähän remppaapaankin juoksuun. Ja heitä me pystytään tosi hyvin auttamaan, koska heillä ei välttämättä itsellään ole vielä niin paljon tietoa, että millaisia kenkiä tai ratkaisuja kannattaisi hankkia. Niin useinhan sitä ei ole tietoinen niin omista jaloistaan tai myöskään sitten sen jalkojen vaikutuksesta siihen hyvinvointiin. Kyllä. Et moni tosiaan yllättyy, kun näkee ne omat tulokset, että onko tämä ollut totta. Kyllä. No Olli vielä, että tämä MyFootBalance antaa myös tuotesuosituksia, niin mihin ne perustuu sitten? Joo, se MyFootBalance-teknologia käyttää niin kuin näin tuotesuosituksiin, niin nimenomaan sen asiakkaan alkuun niitä henkilökohtaisia tietoja, mitä asiakkaalta kysytään, muun muassa aktiviteetteja, mitä hän tekee ja sitten onko esimerkiksi näitä erilaisia kipukohtia. Ja sen jälkeen sitten käydään läpi tämä skannaus ja asiakkaan tarkat ne mitat, tehdään tämä biomekaaninen analyysi, jotta nähdään sitä jalan toimintaa vähän ja pystytään sitä sitten korreloimaan vähän, että voisiko mahdollisesti esimerkiksi niitä tiettyjä kipuja olla sen takia, että jalan asento on tietynlainen. Ja sitten kun näitä tuotteita suositellaan, niin ne perustuu näihin mittatietoihin ja sen asiakkaan henkilökohtaisiin näihin vastauksiin sitten. Et esimerkiksi nyt, jos ajatellaan pohjallisiin, jos sieltä jalan asennosta löytyy jotain, niin pohjallisiin päästään korjaamaan sitä tilannetta ja vähän auttamaan, edesauttamaan sen jalan asentoa menemään kohti optimaalista. Ja sitten sieltä löytyy esimerkiksi vaikka kompressiotuotteita, mitä voidaan suositella, jos asiakkaalla on vaikka tietyn näköistä kipua tai tietyssä paikassa kipua, niin siellä on ihan tiettyjä kompressiotuotteita, mitä saadaan niin kuin sitten juuri siihen tiettyyn kipualueeseen tarjottua. Ja sitten toki niin kuin yhtenä tärkeimpänä sit se oikean kengän valinta, mitä siellä Intersportissa pyritään auttamaan sitä asiakasta, että kun on niin erilaisia jalkoja ja erinäköisiä tilanteita, niin siitä jalan asennosta ja niistä mittatiedoista niin saadaan paljon osviittaa siihen, että mitä kenkää lähdetään sitten asiakkaalle suosittelemaan. Että siellä on kumminkin aika paljon niitä kenkiä Intersportin seinällä, kun asiakas sinne menee ja siellä on paljon erilaisia iskuvaimennustasoja ja jäykkyyksiä niissä kengissä ja tukitasoja. Ja niitä on syystäkin siellä paljon, koska asiakkailla on erilaisia jalkoja, erilaisia tarpeita, niin saadaan niihin sitten vastattua sen palvelun avulla. Joo, useinhan siis puhutaan, kun puhutaan kengistä, niin puhutaan pelkästään koosta. Että unohdetaan se lesti ja että jalan leveys, niin tähän on varmaan sitten myös tämän palvelun kautta vastauksia sitten. Kyllä hyvin löytyy, eli palveluhan kertoo sitten, että myöskin se lesti leveyden, mutta se kertoo myöskin vähän, millaista tukea se asiakas tarvitsee, se vaimennustasoa, niin kuin Olli tuossa mainitsi. Että, ja myöskin tavallaan se asiakkaan juoksutyyli ja harrastuneisuus ja kaikki maastot, missä hän käy juoksemassa ja tavoitteet, ne kaikki tavallaan vaikuttaa siihen komboon ja sitten me aika nopeasti löydetään sinne ratkaisut. Meidän ei tarvitse palata sellaista juoksukenkälottoa sitten. Niin, polkujuoksu ei ole sama kuin asfaltilla juokseminen. Kyllä, ja vauhtijuokset on sitten erikseen. Joni, miten sä näet sun työssä Terveystalolla huonoista kengistä tai istuvuudesta johtuvat ongelmat? Ehkä semmoinen niin kaikkein tyypillisin, mihin törmää, on sellainen tilanne, että meillä on kenkä, joka on etuosasta kapea ja sitten jalkaterä on suhteessa siihen kenkään niin ihan liian leveä. Eli ne kaksi asiaa ei istu yhteen ja se lähtee sitten puristaa sitä jalan etuosaa, ikään kuin suppuu se kenkä. Ja se sitten aiheuttaa erinäisiä ongelmia, että voi ruveta vaikka vaivaisen luuta kehittyy tai väkialueen kipuja, hankaumia ja tämän tyyppisiä asioita. Ja siihen, jos sitten vielä yhdistetään se korko, eli meillä on korko, joka ehkä vähän painaa sitä jalkaa sinne eteenpäin,
kohti sitä kengän kärkeä, joka on vähän turha kapea, niin siinä on semmoinen yhdistelmä, mikä kenkien puolesta aiheuttaa monesti jalkaongelmia. Joo. Eli muodikkaat kengät ei sitten ole ne, mitkä on parhaat jalalle. Niin, no ehkä voi näin ajatella, niin. Pitää vissiin muotia. Niin, näin se täytyy olla. No, miten nyt, kun me ollaan juoksukauden alussa, niin osaatko kertoa, että mitkä on tyypillisimpiä juoksijoiden ja aktiiviliikkujien rasitusvammoja? No, tyypillisimpiä rasitusvammoja, jos nyt lähdetään, ensinnäkin tulee alaraajoihin, että sinne tulee ne kovimmat kuormat. Et sinne ne niin kuin pääosin painottuu, ja jos lähdetään ylhäältä alaspäin, niin jonkin verran näitä takareisien ongelmia. Polvi on hyvin tyypillinen, mikä tuossa datassakin on tullut esiin, eli meillä on juoksijapolve, joka painottuu tänne niin kuin polven ulkoreunalle. Sitten meillä on täällä lumpioalueella, puhutaan tämmöistä niin kuin patelofemoraalikivuista, hyvin tavallisia. Jonkin verran myös jänteenalueen ongelmia, eli tämän niin kuin patelajänteen ongelmia. Sitten kun mennään alaspäin, niin erilaiset penikkataudit, meillä on tuo säären sisäosan kipu tavallinen, myöskin etuosan penikka. Edelleen mennään alaspäin, akillesvaivat, hyvin tavallisia. Sitten on se plantaarifaskiopatia, eli se kantakalvo ärsytys, ehkä tämmöinen mahdollinen rappeumatila. Siellä ei välttämättä sitä tulehdusta aina niin ole, mutta se on aika tavallinen. Ja sitten kun tullaan tänne niin kuin päkiän alueelle, niin erilaiset kiputilat siellä päkiän alla, jonkin verran myös rasitusmurtumia yleensä tuossa kakkos-kolmosjalkapöydän luualueella. Että siinä ne olisi ne aika tavallisia. No, miten näitä voidaan ennaltaehkäistä tai saada apua sitten, jos se on ehtinyt jo syntyessä? No, ennaltaehkäisyssä ehkä kaikkein olennaisimpia asioita on se, että kuormitusmäärien lisääminen tapahtuu maltillisesti. Se menee niin kuin erityisesti näiden kohdalla, jotka aloittaa juoksu uutena harrastuksena. Se on hyvin tyypillistä, että tavallaan se kehon kapasiteetti ei ihan riitä siihen, mikä se juoksukuorma tuo, ja siitä sitten seuraa se rasitusvamma, eli maltillinen niin kuin kuormitusmäärien lisäys. Sitten toisaalta oheisharjoittelu, tehdään vahvistavia harjoitteita juoksijoilla, pohjetreenit, reidealueen treeni, erityisesti no lonkka ja keskivartalo myös siinä mukana. Ja sitten tietysti, jos niitä ongelmia sitten pääsee syntymään, niin sitten on hyvä hakeutua semmoisen fysioterapeutin luokse, joka sitten ymmärtää siitä juoksusta jotain ja sitten analysoidaan ja katsotaan sitä juoksua. Siltä pohjalta sitten tehdään ratkaisu. Miten näet, että nämä yksilölliset pohjalliset voisi auttaa? No, pohjalliset on myös siellä fysioterapiassa niin osa sitä työkalupakkia, ihan käyttökelpoinen työkalu. Eli niillä me pystytään vähän muuttamaan niitä kuormituksia, ikään kuin sitä biomekaanista kuormaa siellä jalan alueella. Että jos meillä nyt on vaikka semmoinen päkialue kipu, mikä oli yksi, mitä mainittiin tuossa, niin ne pystytään jakamaan sitä painoa siellä jalkapohja-alla, eli keventämään sitä oirealuetta. Tai jos meillä on vaikka joku jänteärsytys nilkan-jalkaterä-alueella, niin me pystytään sillä pohjaisella vähän säätämään sitä kuormaa, keventämään. Ja sitten samaan aikaan ottamaan sitten tämmöinen vahvistava harjoittelu siihen mukaan, eli kasvatetaan sitä kapasiteettia, mitä me tarvitaan siinä juoksussa. Ei lihaksista on hyötyä. Kyllä on, kyllä. Se on kaikki eri työkaluja voidaan käyttää tässä. Joo. No, jos puhutaan vähän kävelystä ja juoksusta, niin mikä tekee kävelystä kävelyä ja juoksusta juoksua? No, siinä on muutamia semmoisia eroja, mitä tässä ehkä voisi nostaa esiin. Mä luulen, että mun pitää ihan tulla steppaamaan tähän vähän, että se niin kuin selkeä. Jos me ajatellaan kävelyä, niin kävelyssä meillä on tämmöinen vaihe kuin kaksoistukivaihe, eli molemmat jalat on yhtä aikaa alustassa. Ja sitten taas, kun mä lähden juoksemaan, niin on ilmalentovaihe, eli molemmat jalat on yhtä aikaa ilmassa. Siinä on se ero. Ja sitten meillä on vielä tämmöinen rauhallinen hölkkä vähän välimaastossa, jossa myöskin niin kuin toteutuu se kaksoistukivaihe, vaikka se onkin vähän niin kuin juoksua. Se menee siellä välimaastossa oikeastaan. Onko väliä muuten, kun juoksee, että on kanta vai jalan etuossa ensimmäisenä maassa? No, se on taas semmoinen kysymys, että niin kuin lähtökohtaisesti kumpikaan ei ole väärin, että kuormat tulee vähän eri alueelle näissä eri niin kuin strategioissa, askelstrategioissa, mitä käytetään, että silloin jos me tullaan niin kuin päkiä edellä alustaan, niin silloin se kuorma on luonnollisesti esimerkiksi päkiän osalla vähän kovempi ja sitten akillesjänteen alueella. Toisaalta se voi keventää esimerkiksi polven kuormitusta, että se voi olla siinä mielessä
edullinen, että nyt jos fysioterapiassakin, niin jos meillä on joku tietynlainen vaiva ja me halutaan vaikuttaa näihin kuormitustekijöihin, niin myös tämmöiset niin kuin juoksutekniset asiat voidaan huomioida siinä ja miettiä myös sitä askelstrategiaa, että ihan viisastahan voi olla käyttää vähän erilaisiakin askelstrategioita, että jos ne vaan niin kuin halussa. No mitä Shawn, sä oot entinen ammattiurheilija ja joudut haastaa itseäsi ja jalkoja koko kehoa päivittäin ennen. Niin oot puhunut ammattiurheilusta elämäntapana eikä pelkästään sinä hetkenä, kun urheillaan. Niin voisitko avata tätä vähän? No totta kai se ammattiurheilu eroaa sillä tavalla arkiliikkumisesta, että sun kroppa on siinä sun työväline, missä teet töitä. Ja se ei ole pelkästään se aika, minkä sä käytät salilla. Tai siellä koripallokentällä mun suhteessa, milloin sä hoidat se kroppaa, vaan se on kaikki, mitä sä teet sen päivän aikana. Eli siihen liittyy se, kuinka paljon sä lepäät, kuinka usein sä syöt, mitä sä syöt. Ja sitten kropan huolto, oheistreenit, mitä tässä mainittiin. Että mä pystyn olemaan niin kuin tip-top kunnossa silloin, kun mä menen sinne koripallokentälle. Et se on todella aktiivista ja se on joka päivä semmoista oman kropan tarkkailu. Joo, niin siihen varmaan liittyykin se sana, että se on ammatti. Kyllä. Että se vie sen koko ajan sitten. No, sä oot vieläkin aktiiviliikkuja, niin osaatko yksilöidä asioita, jotka edesauttaa sulle kokonaisvaltaista hyvinvointia ja terveyttä? No, täytyy ensinnäkin huokasta helpotuksesta siitä, että voi liikkua aktiivisesti, koska se on keskimääräisesti kivempaa kuin ammattiurheileminen. Sanotaan, että kroppa kiittää ainakin, että sulla on parempi olla kropassa. Että kyllä se ammattiurheilussa viet niin lähelle sitä niin kuin katkeamispistettä sun kroppaa, että ei se niin kuin hyvältä tunnu missään vaiheessa, mutta siinä haetaan sitä niin kuin kilpailuetua ja sen takia se on ne pienet asiat ja sen takia sitä viritetään sitä kroppaa niin kireälle kuin mahdollista voi. Et se, miten mä oon löytänyt taas tämmöisen niin kuin arkiliikkumisen ja miten mun on kivaa siinä, niin kyllä se on tullut sen niistä asioista, mitä mä nautin siellä niin kuin ammattiurheilun puolella, mutta sitten on otettu niin määrin alaspäin sille, että se tuntuu hyvältä, ettei viedä sinne ihan äärirajoille sitä kroppaa. Sä oot käyttänyt myös FootBalancen tuotteita. Minkälaisia kokemuksia sulla on niistä? Mulla on tosi hyviä kokemuksia. Ihan arjessa siis melkein kaikissa kengissä käytin niitä, juoksukengissä tosi paljon. Niin kyllä se helpotti siinä määrin, että me puhuttiin esimerkiksi siitä, että sä menet urheilukauppaan ja siellä on niin paljon kenkiä ja on vaikeuksia valita. Mutta jos sulla on yksi osa, mikä on teetetty sulle ja laitettu sun pohjaan, se pohjallinen, niin kyllä se mun mielestä niin kun suurentaa sitä valikoimaa, mitä kenkiä sä voit ottaa. Kun sä vaihdat ne pohjalliset sinne, niin sitten sulle käy niin kun suurempi osa kengistä. Et mäkin olen tosi tarkka mun koripallokengistä aina, että millä mä pelaan. Niin sama homma juoksukengistä. Niin sitten se, että mulla on se pohjallinen aina siellä sama, niin se kyllä helpottaa todella paljon. Joo. No, Erkki, sinua ei varmaan yllätä nämä Shawnin positiiviset kokemukset FootBalancen pohjallisista. Et nehän on vuosien aikana saanut paljon kansainvälistä arvostusta ja palkintoja. Ja mun korvanappiin tuli just tieto, että te olette myös tällä hetkellä finalistina tämmöisenä Sports Technology Awards 2024 urheiluinnovaatiokilpailussa tällä MyFootBalance-teknologialla. Niin mikä sun mielestä tekee FootBalancen tuotteista ja tästä teknologiasta ainutlaatuista? Joo, en ole siis yllättynyt ja on iloinen, että Shawn on saanut apua meidän pohjallisista. Mutta siis meidän pohjalliset, niin ne aina muotoillaan jalka siinä oikeassa asennossa, neutraalissa asennossa, jolla ne ohjaa sitten sitä jalan toimintaa oikein ja jalan lihastoimintaa ja vähentää sitten rasitusvammoja sitä kautta. Ja toisaalta me ollaan sitten kyllä just terveysteknologiayritys, että me ollaan koko ajan panostettu meidän teknologian kehittämiseen sekä tuotteissa että sitten näissä niin kuin softassa ja kuvantamismenetelmissä. Eli meillä on niin kuin tiimit, erittäin hyvät tiimit, jotka pystyy sitten kehittämään. Meillä on teknologiatiimi, sitten meillä on lääketieteellinen tiimi, fysioterapiatiimi, jotka yhdessä sitten tekee ja kehittää koko ajan näitä uusia innovaatioita ja ehkä sen takia sitten tai on valittu tähän palkintokaalaan myöskin. Joo, nythän on niin kuin tämän päivän tämmöinen trendisana biohacking, niin nyt voidaan puhua, että tämähän on eräänlaista biohackingia. No, kyllä tämä eräänlaista tavalla on, että katsotaan sun kehon toiminta ja sitten optimoidaan sitä
eri tavalla. Viritetään se sinne, sinne arkiliikkujallakin. No, nyt lopuksi me voitaisiin puhua vielä vähäsen tästä päivän polttavasta aiheesta, eli juoksusta. Kun kausi on aluillaan, niin on hyvä katsoa, että varusteet on kunnossa ja sitten ehkä tsekata vähän kehoa, että paikat on myös kunnossa. Niin, Joni, sä oot oikein juoksuasiantuntija, kuten tässä jo demonstroitkin, niin mitä kaikkea olisi nyt hyvä huomioida ennen kuin juoksukausi alkaa? Nyt oikeastaan tuli sitten ennaltaehkäisy osalta vähän esiin, eli se oli se, että erityisesti aloittelijat ja sitten myöskin ne, jotka on pitänyt ehkä talvella taukoa juoksemista, että on pidempi breikki, niin se juoksu aloittaminen rauhallisesti. Se on aika tavallista, että etenkin siinä alkuvaiheessa, kun aloittaa sen juoksun, ja vielä erityisesti, jos on vaikka ylipainoa tai muut, niin se rasitusvamman riski on melko korkea. Ja siinä on se riskikohta, joten niin kun liikkeelle voi siinä lähteä esimerkiksi kävelyllä oikein hyvin. Että sanotaan, että kun pystyt sen vaikka puolisen tuntia kävelemään hyvin, ei mitään ongelmia tai muuta, niin sitten voi lähteä esimerkiksi kävelyhölkkä kävelysysteemillä seuraavaksi eteenpäin. Sitten voidaan kasvattaa sitä hölkän määrää siinä, juoksun määrää vähitellen. Ja sitten kun on saatu matkaa lisää, niin sitten voidaan ottaa vaikka vauhtia seuraavaksi tai vaikka mäkiä, jotka taas kuormittaa vähän eri tavalla. Eli se on se kuormituksen säätely aika avainasemassa. Me ollaan tietysti kaikki hyvin yksilöllisiä sit sen suhteen, että missä se menee. Sitähän voi sitten vähän ammattilaisenkin kanssa sitten käydä sitä keskustelua, että missä ne rajat menee ja miten sitä ohjelmaa viedään eteenpäin. Ja sitten oli se, mikä tuossa kans jo sanoin, niin on se oheiset. Eli just se lihasten vahvistaminen, juoksun osalta mainittiin erityisesti, tai mainitsin pohkeet, reidet ja myöskin lonkka, keskivartalo siihen mukaan. Eli se on niin kuin toisaalta, voidaan ajatella se rasitusvamman riskin kannalta tärkeää, mutta sillä on itse asiassa vaikutusta myöskin siihen niin kuin juoksutulokseenkin sitten, että siinä on sekin puoli, että se tavallaan edesauttaa myös sitä. Siinä varmaan ne olennaiset, ehkä vielä niin kuin jos palaa hetkeksi siihen ryhmään, joka on ehkä vaikka edellisenä kesänä juossut ja sitten on ollut se pitkä talvitauko siinä välissä, niin aika helposti käy myös niin, että lähdetään niille niin kuin vanhoille kilometreille suoraan. Ja vanhoille ehkeen. Niin, myöskin sitten tämä puoli toisena, mutta se, että se kehohan hyvin nopeasti tavallaan tottuu siihen, mitä sille tarjotaan. Sitten kun sitä kuormitetaan, niin se menee sille tasolle, se kestää sitä tasoa. Ja sitten jos sä hyppäät sinne vanhalle kuormitustasolle sille aiemmalle, niin siinä on taas semmoinen ristiriita, mikä tuottaa usein niitä rasitusvammoja. Niin kuormituksen säätelystä puhutaan paljon. Eli semmoinen voimaharjoittelu on hyvä tehdä niin kuin yhdessä sen, kun alkaa juosta. No joo, se on siinä pohjassa. Ja sitten tuossa on jotain toistuvia ongelmia, niin sitten niitä on kyllä ihan hyvä käydä vaikka tämmöisessä juoksuanalyysissä katsomassa, että siellähän voi osansa sitten olla just näillä virheasennoilla ja tämän tyyppisillä jutuilla myös. Ja sitten mietitään, että juoksuteknisiä asioita, mahdollisia tukien tarpeita ja tämmöisiä asioita sitten kanssa. Kaikesta tästä se koostuu. Ja ihan viimeiseksi, Shawn, olisiko sulla jotkut vinkit vielä tämmöiselle urheilua aloittavalle suomalaiselle? Joo, siis mä mietin näitä tosi, koska mulla oli ihan hirveästi erilaisia. Mä ajattelin, että mä koitan rakentaa näistä vinkistä semmoista niin kuin kokonaispakettia, mikä auttaa. Ja mä aloittaisin, koska mä oon ollut ammattiurheilija, niin mä aloittaisin ihan tämmöistä niin kuin rutiineista siitä, että ihan ensimmäiseksi nuku hyvin, ota tarpeeksi unta treenistä. Jos et sä nuku tarpeeksi, niin sä et saa sitä treenistä sitä hyötyä, mitä sä oikeasti haluat. Ja se tarkoittaa sitä, että sä nukut hyvin, nukut säännöllisesti, löydät jonkun rytmin itsellesi. Seuraavaksi syö hyvin, syö säännöllisesti. Ei tarvitse olla mitään crazy diettejä tai muuta, mutta löydä itsellesi semmoinen rytmi, että sä syöt päivän aikana. Niin kun, että sä löydät semmoisen rytmin, että sä syöt oikeasti niin kun hyvin. Että tää on esimerkiksi urheilijaelämässä ihan normaalia. Mulla aina nauretaan sitä, kun mä menen tapahtumia ja mun vanha maajoukkuevalmentajakin tekee pilaa siitä, että koska mä haluan aina tietää, että milloin mun seuraava ateria. Että se rytmitän mun päivän melkein niin kuin mun aterioiden kautta, että milloin mä syön, missä vaiheessa mulla on aamupala, välipala, lounas ynnä muuta. Mutta tämä on niin kuin urheilijalta ihan normaalia, mä joudun tajua myöhemmin, että ehkä niin kuin ohjaan ihan arkipäivää. Sitten mä mietin tätä, että tämmöiset, niin kun, mä halusin lisää tämän tähän, että nämä oheisharjoittelut tai voimaharjoittelut, nämä on tosi tärkeitä. Semmoinen vastustreeni, että jos sä löydät tämmöisen treenin itsellesi, niin
tee sitä niin kuin jonkin verran, koska se auttaa sun treeni ihan sama mitä sä teet, että sä teet jonkinnäköistä oheistreeniä siinä mukana, semmoinen vastustreeni. Ja tähän mä lisäsin sen, että löydä sun oma tapa, että mikä se sun oma tapa on. Eli mistä ikinä sä tykkäät, onko se kavereiden kanssa, onko mä yksin, missä vaiheessa päivää mä teen mun treenin, mikä sopii mulle, mutta löydä sun oma tapa, koska jos sä lähdet tekemään semmoista, mikä on suosittu, mutta heti alussa sä et tykkää siitä, niin ei se tuu, sit se ei tuu, sä et tuu pitää sitä, mutta jos sä löydät sun oman kivan tapan liikkua, niin sit se varmasti onnistuu. Ja ihan viimeiseksi, että mä kiteydän nämä neljä asiaa yhteen, on, että löydä se rutiini, ja mä suosittelisin semmoista, että koita liikkua joka päivä. Jos sä yrität liikkua joka päivä, ja sä et liity, ja sit sulla tulee päivä, kun sä et välttämättä tee jotain, niin se ei tunnu niin pahalta. Mutta koita liikkua joka päivä, oli se sit niin kuin kävely. Kävely on ihan parasta. Mä koitan kävellä niin paljon kuin mä pystyn joka päivä, ja sit se voi olla pelkästään joku päivä sitä, että sä vaan kävelet. Ja sekin on ihan hyvä. Mutta jos sä pystyt joka päivä tekemään vähän jotain, oli se sit 10 minuutin kuntopiiri, tanssi 15 minuuttia, tee ulkokuntosaleja 15 minuuttia, ihan mitä tahansa. Mutta jos sä joka päivä pystyt tekemään sen pienen määrän, niin se auttaa ihan varmasti, kun et sä yrität tehdä itselle semmoista ammattiurheiluohjelmaa, ja mä oon nyt salilla 2 tuntia, ja mä juoksen maratonin kohta tai mitään muuta, mutta se pienempikin riittää, mutta se, että se on rutiineissa, se on osa sun arkea, niin siitä muodostuu tapa, ja sitten se on helpottaa sua joka päivä. No, tähän on mun mielestä erittäin hyvä lopettaa. Kiitos teille kaikille, että tulitte tänne tänään. Kiitos.